Yes. Hyvä, tervetuloa tämän päivän tunnille. Näytän vähän ensin, että mikä on meidän aihe tänään. Ja te näitte tämän aiheen jo myös aikaisemmin. Eli kolme aika isoa funktiota, taitoa, mitä treenataan tänään. Mutta me puhutaan tänään palkasta. Teema on työ ja koulutus. Palkasta oikeastaan puhutaan kaikkein eniten tässä alussa. Ja sitten arvostusilmapiiri ja työssä viihtyminen, niistä puhutaan sitten todennäköisesti. Luulen, että ehkä aika tässä ei riitä, että puhutaan koko YouTube-yleisön kanssa sitten yhdessä. Mutta hei, mennään meidän ensimmäiseen teemaan, joka on ymmärrän, millaisissa tilanteissa on sopivaa aloittaa keskustelu palkasta. Ja tehdään sillä tavalla, että lämmitellään ensin vähän. Mä haluan kuulla, kun te puhutte ja saatte kysyä, teitä on nyt 4, niin aina kaverilta. Sano aina ensin, että keneltä kysyt. Mä aloitan ensin ja kysyn nyt, kun tiedän Iinan hyvin, niin mä kysyn Iinalta ensimmäiseksi, että Iina, hei, ootko sä joskus puhunut sun työkaverin kanssa palkasta? No, se riippuu työkaverista. Kotimassa kyllä olen puhunut. Ja me keskustelimme palkasta, mutta Suomessa mulla ei ole vielä tätä kokemusta. Joo, kyllä. Eli riippuu työkaverista. No onko se sun mielestä Suomessa korrektia kysyä toisen palkkaa? No minusta Suomessa ei ole korrektia kysymystä. Voin keskustella palkasta vain johtajan kanssa, kun haluaisin päästä töihin. Tai jos olin töissä jo joku aika ja sitten ymmärsin, että teen enemmän kuin mun palkka. Joo. Siis voin kysyä pomolta, onko mahdollisuutta tehdä palkka vähän enemmän. Tai joo, pitääkö löytää uusi työpaikka. Joo. Sanoit hyvin, tiedätkö mikä sana on suomeksi silloin, kun palkka nousee? Sille on oma sana. Kun sanoit, että palkka on vähän enemmän, niin tiedätkö mikä sana? En tiedä. Tietääkö Sergei tai Tii, mikä sana olisi? Se on palkan korotus. Ja mä kirjoitan sen tuonne chattiin. Voin kysyä pomolta palkan korotusta. No Iina, kun olet nyt puhunut tästä, niin ootko sä joskus pyytänyt lisää palkkaa? Ja miten se meni? Tässä tapahtui kotimaassa ja kyllä, onnistui kaikki. Mutta uskon, ei vielä että, Suomessa. Ei vielä, mutta uskon, että Suomessa tulevaisuudessa mulla on mahdollisuus kysyä. Kyllä, joo. Hyvä. Kiitoksia Iina. Ja Iina, nyt annan sinulle, saat kysyä. Keneltä kysyt? Kysytkö Tiiltä vai Sergeiltä? Sergeiltä. Sama. Ja mitä pitää kysyä? Kyllä, kysy samat kysymykset, jotka näet tuossa. Aha, selvä. Sergei, oletko puhunut työystävin kanssa tai kavereiden kanssa palkasta? No, ei kavereiden kanssa, koska se on niin kuin no-no-aihe Suomessa, että joku keskustelu oma palkaa. Mutta todellakin, ja tietysti puhun palkasta pomon kanssa,
eli johton kanssa. Ja esimerkiksi yksi päivä vuodessa, yksi kerta vuodessa me keskustelemme palkankorotukset. Jos siellä on aika, hyvä aika antaa vähän lisää rahaa tai ei, tai miksi. No, se on normaali, Suomessa, että joku keskustelu vain pomon kanssa. Kiitos. Mutta kaikki esimerkiksi meidän, eli mikä se on group, meidän ryhmässä jo, siellä on ihmisiä, joka on eri taitoa, joku voi tehdä työ paremmin kuin toinen, ja sitten se on niin vaikea keskustella palkka, koska me teemme erilainen työ. Kyllä. Kirjoitin tuonne sellaisen, kun joku voi suoriutua töistä paremmin, mutta sanoit tosi hyvin, että on erilaisia taitoja ihmisillä. Ja sitten on vaikea tietää, että ja varmaan tekevät hyvin erilaisia asioita. Joku tekee enemmän, tai ihmiset yleensä tekee aina vähän eri tavalla töitä. No Sergei, oletko sä pyytänyt joskus lisää palkkaa, tai sanoit, että joka vuosi te käytte keskustelun. Onko se sellainen normi, vai pitääkö sinun itse aloittaa keskustelu pomon kanssa? Vai ottaako pomo asian puheeksi? No normaali siellä on, niin kuin, mikä tämä on suomeksi, kehityskeskustelu, että mitä sinä olet tehnyt viime vuonna ja onko siellä hyvä aika, että sinä saada vähän lisärahaa. No se normaalisti pomo startata sen. Tosi hyvä, tosi Joo. hyvä. Okei, Sergei, voisitko kysyä vielä Tiiltä? No moi Tii. Oletko puhunut työkaverin kanssa palkasta vai Joo. ei? Mun kotimaassa ihmiset tykkävät keskustella työkaverin kanssa palkasta. He haluavat tiedä palkkaa toisen ihminen. En tiedä miksi, mutta he haluavat paljon. Joo. Ja mun kotimaassa se on normaali. Ihan ystävienkin kanssa. Joo. No entä miten olet Tii kokenut Suomessa? Ei ollut, mä oon työtön. Ei ole normaalia. Onko joku kysynyt sinulta palkkaa? Mikä sun palkka on? Ei. Ei koskaan ole ottanut puheeksi. Onko Iina tai Sergei teiltä joku kysynyt palkkaa suoraan? Minulta. Ei Suomessa. Ei koskaan Suomessa. Venäjällä se oli tapahtunut, mutta ei Suomessa. Okei. Okay. Eli tässä on yksi, niin kuin kaikki tiesitte jo, että Suomessa tämä on hyvin, voisi sanoa, Sergei käytti sanaa, että niin kuin no-no-aihe. Se on Suomessa hyvin melkein, voisi sanoa, pyhä aihe tai tabu, josta ihmisten on tosi vaikea puhua. Mutta mun täytyy sanoa, että mä olen ollut kyllä tilanteissa, jossa kollega on ottanut keskusteluun, että mikä on palkka. Ja voisi sanoa, että siinä tilanteessa ei kukaan ajatellut niin, että no kuinka hän kehtaa, vaan me ajateltiin niin, että tämä on meidän kaikkien etu, että me puhutaan, mikä on palkka. Ja samoin ajattelen myös, että se on mahdollista kysyä, mutta totta kai täytyy olla aika luottaa paljon työkaveriin. Tietää, että on tosi hyvä työkaveri ja uskaltaa kysyä, mikä on palkka. Mutta ihan oikeassa olette, että normaalia
se ei ole. Hyvin harvoin suomalaiset puhuu palkasta. No mistä ihmeestä sitä sitten tietää? Sergei, osaisitko kertoa, että mistä sitä tietää, jos mulla on uusi työpaikka ja mun pitäisi pyytää jotakin palkkaa, niin mistä mä tiedän, että kuinka paljon palkkaa mä voin pyytää? No, hyvä kysymys. No esimerkiksi mä oon työn, mikä tämä on? Work Union. Ammattiliitto. Eli, joo, ammattiliiton jäsen. Ja voin kysyä sen kysymys ammattiliitosta. Ne voi neuvottavat minua, mikä on normaali palkka tässä ja mikä on normaali palkka Helsingissä ja Tampereella tai Oulussa. Esimerkiksi mä olen ohjelmistodevaja ja voin arvota, mikä on normaali palkka minulle voi olla. Mutta joo, siellä on minulle vain aina tapa, kuin mä voin opiskella tämä summa. Mm. Kyllä, eli tiedät jo sun, nyt tämä on ruma sana ihmisestä, mutta tiedät sinun työmarkkina-arvon. Tiedät jo sinun arvon, kuinka paljon palkka on. Mutta tosi hyvä vinkki, totta. Ammattiliitosta voi kysyä. Iina, mistä muualta mä voisin tietää, jos mä haluan tietää, että mitä palkkaa mä voisin kysyä? Meitsistä. No mistä sieltä? En muista sivuston nimiä, mutta kun mä yritti löytää työpaikka ja sitten kun löysin, mun pitää sanoa pomolle toivepalkka. Ja löysin netistä, mutta valitettavasti en muista. Mm, kyllä. Hei, yksi sellainen sivu ainakin on, kuin Duunitorilla löytyy tällainen palkkavertailu, jota mekin tänään käytetään, josta voi etsiä tänne kirjoittamalla jonkun ammatin, niin voit etsiä, että minkä noin, kuinka paljon tienaa. Mutta totta kai siellä voi olla isoja eroja. No entä Tii, olisiko sulla joku ajatus, mistä mä voisin tietää, jos mä en kerran saa kysyä kaverilta, paljonko tienaat, niin mistä mä voin tietää, että mikä on hyvä palkka? Joo, mun kotimaassa ei ole sivu vai kysy kaverin, ja sinä voi tietää kaikki tietoa palkasta. Kyllä. Niin, ja mä ajattelen, että jos sulla on sama työtä, niin sitten sama palkka. Kyllä. Ja toi on tosi tärkeä asia, että jos teet samaa työtä. Sergei kertoi vähän eri tilanteen, että kun kaikki tekee hyvin erilaisia töitä ja on erilaisia taitoja. Mutta jos on aivan sama työ, niin siitä pitäisi saada samanlainen palkka, sama korvaus. Kyllä. Ammattiliitto, netti. Ja sitten kolmas on vielä, joka on mahdollista Suomessa, koska verotiedot ovat julkisia. Eli jos sinä haluat tietää, mitä sinun kollega tienaa, joka tekee samaa työtä, niin sinä saat sen tiedon soittamalla verotoimistoon, kun tiedät sinun kollegan nimen, ja usein he kysyy, missä asuu, ja ehkä vielä syntymävuoden. Mutta kaikki tiedot ovat Suomessa julkisia, ja siksi minusta on vähän hassua, että suomalaiset ei sitten puhu, kun palkan voi kuulla vai soittamalla, kuinka paljon naapuri tienaa, jos olet utelias. Okei. Hei, katsotaanpa muutama sana, koska meillä oli jo sana palkan korotus, niin tässä on muutama sana lisää. Toivottavasti on teille myös joitakin uusiakin sanoja. Tässä näet sanat, nämä, jotka ovat keltaisella pohjalla, on nomineja, ja sitten nämä valkoisella pohjalla on verbejä, eli mitä teet, mitä voi tehdä. Ja nyt
En tiedä, oletteko pelanneet Aliasta Marian kanssa tai joskus muuten. Eli homman juju on niin, että minä valitsen yhden sanan, mutta en sano, minkä sanan olen valinnut. Valitsen yhden sanan, mutta en sano, minkä sanan olen valinnut. Ja mä yritän selittää tätä sanaa teille. Ja muut arvaa, mistä sanasta on kyse. Mä aloitan ensin, ja sitten se, joka arvaa ensimmäiseksi, niin saa seuraavan vuoron selittää. Tämä on sellainen sana, kun sinä saat vähän ekstra rahaa. Se voi olla vaikka kerran vuodessa tai useammin. No, Iina. Onko se bonus? On se bonus. Kyllä, hyvin tiesit. Okei, Iina, valitsetko yhden sanan ja kokeilet selittää? Mä otan tuolta pois tuon bonuksen. Niin... Okei. Jos yrityksessä on minimipalkka ja maksimipalkka, mitä se on? No, se on palkkahaarukka. No, se on palkkahaarukka, kyllä. Ja ei vain yrityksessä, vaan se voi olla myös yhdellä työntekijällä palkkahaarukka, puhutaan. Kun on tietty työtehtävä, niin siellä on minimipalkka ja sitten on maksimipalkka. Ja siinä välissä liikutaan. Vaikka ei tietäisi kollegan tarkkaa palkkaa, niin olisi tosi tärkeää tietää kyllä palkkahaarukka. Sergei, ole hyvä. Aha. Joo. No, niin sana on, että jos esimerkiksi joka kuukausi saa saada palkka ja sitten vähän lisää rahaa. Esimerkiksi se voi olla lounasrahaa, eli puhelinrahaa. Eli esimerkiksi jos sinä oli työmatkassa, voi saada työmatkarahaa. Mutta tämä ei ole bonus. Onko palkka punto? Mikä? Palkka punto. Ei ollut palkkapyyntö. Se on etu. Joo, se on etu. Kyllä. Tiit, onko sinulle tuttu sana etu? Joo. Tässä etuhan on monessa. Voi olla esimerkiksi jostakin on haittaa, jostakin on etua, eli hyötyä. Mutta Sergei selitti hyvin, voi olla lounasetu, voi olla kahvietu, jos saat ilmaista kahvia töissä. Tai voi olla vaikka autoetu, eli voit käyttää firman autoa joskus myös yksityiseen ajoon. Eli voit saada auton yrityksestä, ja se on etu, kyllä. Ti, haluaisitko sinä selittää nyt yhden? Joo, se on osa tärkeä palkasta. Sinun täytyy maksaa joka kuukausi. Ja sitten sinä saat eläke tai hyvinvointi. Hyvin selitetty. Tosi hyvä selitys. No, mikä se on, Iina ja Sergei? Vero. Vero, kyllä. Ne, mitkä on aika korkeat Suomessa, mutta onneksi sillä rahalla sitten varmaan saamme paljon hyvinvointia. Niin kuin Tii sanoi. No, Iina, otetaan vielä yhdet sanat. Ota yksi sana vielä ja koita selittää. Jos mulla on pomon kanssa keskustelu ja haluaisin saada enemmän rahaa, mitä mä tein? Neuvotella. Yep.
Mm-hmm. Neuvotella, kyllä. Neuvotella. Mitä teet? Anteeksi, mä ajattelin toista sanaa. Tarkoitin palkkapyyntöä, en kuullut. Okei, okay. Hei, ihan totta. Sähän kysyit, että mikä se on. Mikä se on, palkkapyyntö. Mutta yhtä hyvin olisi sopinut kyllä myös, että mitä teen, koska siinä tilanteessa, kun keskustelet, sinä neuvottelet. Mutta molemmat sopivat. Että sinä ja pomo keskustella. Kyllä. Selvä. Kyllä. Pomon kanssa keskustelu, neuvottelu. Tai palkkapyyntö. Ja tuossa on hyvä sana myös tämä pyyntö ja pyytää. Koska en tiedä, puhutteko englantia, mutta englanniksi on vain yksi sana, ask. Ja suomeksi pyytää ja kysyä on taas eri asiat. Niin voit kyllä sanoa, että kysyä lisää palkkaa, ei se väärin ole. Mutta ehkä parempi sana pyytää lisää palkkaa. Tii, ole hyvä, selitä sinä vielä yksi ja sitten vielä Sergei saa selittää viimeisen. Joo, mitä? Sinä olet töissä, tehdä työtä ja kuukauden loppu sinä saat tätä. Se on palkka. Se on palkka, kyllä, eikö? Oliko oikein, Tii? Vähän oikein, mutta mä haluaisin sanoa tienata. Sama idea. Joo, kyllä. Sinä tienaat rahaa. Itse asiassa saat tämän, niin sellainen sana on, ei kovin tavallinen, mutta sellainen sana on suomen kielessä kuin tienesti, joka tulee tästä, joka on sama asia kuin palkka. Joo. Mut sitten Sergei vielä viimeinen sana. Mm-hmm. Joo. No, tämä sana on, jos sinä keskustelut pomon kanssa sun palkankorotus ja kaikki on hyvin, sinä teit tosi hyvää työtä viime vuonna ja nyt se on verbi, eli se on sana, joka pomo voi sanoa, jos hän voi antaa sulle vähän lisärahaa. Mikä tämä sana on? Hyvin selitetty. Voi vitsi, teillä on hyviä selityksiä. Mm-hmm. Suostua. Mm-hmm. Joo, suostua. Kyllä. Mitä pomo tekee? Eli pomo suostuu palkkapyyntöön. Pomo tai itse asiassa on sellainen sana kuin esimies. Ja nyt, koska esimies voi olla myös esinainen, niin paljon käytetään myös sanaa esihenkilö. Eli jos et halua käyttää sanaa pomo, voit käyttää sanaa esihenkilö suostuu palkan korotukseen. Suostuu palkan korotukseen. Ja olipa hyvä, että otit viimeiseksi tämän sanan suostua. Koska täällä on myös vastakohta, kun pomo sanoo ei, hän kieltäytyy. Ja siitä me päästään seuraavaan aiheeseen. Pieni hetki, laitan tuolta tuon pois, että pääsen liikuttamaan vähän meidän. Nimittäin täällä on suostua. Mä kirjoitin tuonne chattiin, että esihenkilö suostuu palkan korotukseen. Tässä on muutama rektio, eli mitkä kaksi sanaa on aina yhdessä. Eli kun on joku sana, se vaatii aina tietyn muodon. Ja sitä tuo kysymys tarkoittaa tuolla lopussa. Mä kirjoitin, että esimies suostuu mihin?
esihenkilö suostuu palkan korotukseen. Iina, osaisitko sanoa, että jos hän kieltäytyy, sama lause, mutta esihenkilö sanookin ei. Oma kieltäytyy palkkakorotuksesta. Kyllä, juuri näin. Pomo kieltäytyi palkan korotuksesta. Kirjoitin tuonne. Itse asiassa mä voisin kirjoittaa ne tähän vähän isommalla, ei vaan tuonne chattiin. Eli esihenkilö suostui palkan korotukseen. Tai sitten esihenkilö kieltäytyi palkan korotuksesta. Eli eri muoto. Suostui mihin, kieltäytyi mistä. Mä lisään tänne muuten vielä sellaiset kuin suostui mitä tekemään, jos haluat käyttää toista verbiä. Esimerkiksi minä en suostu tekemään lisää töitä esimerkiksi. Tai en suostu tekemään ylitöitä vaikka tänään. Tai hän kieltäytyi mitä tekemästä. Hän kieltäytyi tekemästä ylitöitä. Okei, nyt mä annan teille hetken aikaa miettiä sopivia lauseita näistä. Tuossa on myös pyytää mitä ja keneltä. Olla vastuussa mistä. Kokeilkaa tehdä lauseita ja mä annan teille vaikka 3 minuuttia aikaa miettiä ja kirjoittakaa tuonne chattiin teidän esimerkkilauseita. Nyt olen hetken hiljaa ja saatte keskittyä. Eli kirjoita chattiin esimerkkilauseita. Loistavaa. Muutama lause meillä jo
siellä on ja hyviä esimerkkejä. Kirjoitin tuonne vielä takaisin, että kirjoitit, että työntekijä pyytää palkankorotus pomolta. Itse asiassa tuossa mietin, että voihan se olla myös pyytää minkä pomolta. Mutta ehkä tässä sopisi paremmin, koska me emme vielä tiedä, saako hän. Niin Tii, miten muuttaisit, jos hän pyytää mitä? Nyt palkan korotus on muodossa mikä. Hän pyytää mikä. Mutta mä haluaisin, hän pyytää mitä. Hän pyytää palkan korotusta. Hän pyytää palkan korotusta. Unohdin paremmin. Voi ei haittaa kuule yhtään, se on ihan normaalia. Hän pyytää palkan korotusta pomolta. Hän pyytää palkan korotusta pomolta. Mutta kyllä, nyt tämä ei ole ihan absoluuttinen, koska jos minä vaikka sain sen, niin mä voin sanoa, että pyysin palkan korotuksen pomolta. Ja jos mun kaveri sanoo mulle, että pyysin palkan korotuksen pomolta, niin kyllä mä silloin ajattelen jo, ahaa, hän sai sen. Hän sai palkan korotuksen. Jos hän sanoo, että pyysin palkan korotusta pomolta, niin sit mä kysyn, että aha, no miten kävi? Mitä pomo sanoi siinä tilanteessa? Sergei, ihan superhyvä lause. Esihenkilö pyytää jäädä töissä työntekijältä myöhässä. Nyt mietitään, esihenkilö pyytää ketä? Aloitetaan siitä. Esihenkilö pyytää ketä? Miten muuttaisit? No, kysytkö minulta? Joo. Esihenkilö pyytää ketä? Että työntekijä. Kyllä. Ja töissä. Esihenkilö pyytää työntekijää. Ja nyt lisään tänne pyytää. Pieni hetki. Kirjoitan, kun saan tuolta tekstin. Pyytää saman mitä tekemään. Sama juttu. Eli miten vielä muuttaisi? Esihenkilö pyytää työntekijää. Onko se sitten jaamaan? Tai jäämään. Jäämään, joo. Kyllä. Jäämään töissä myöhässä. Ja. Joo, ja arvaa mitä? Mä vielä muutan. Koska sitten meillä on seuraava magneettisana. Suomen kieli on ihana, kun meillä on näitä magneettisanoja. Ja tämä on vähän epälooginen. Mä tiedän sen, koska vaikka en puhu venäjää, niin mä tiedän, että venäjäksi tämä on eri muoto. Suomeksi jäädä mihin? Esimerkiksi mä jään kotiin tänään, koska mulla on vähän kipeä olo. Eli mites vielä muuttaisit? Se on jättää. Eli T-A. Esihenkilö pyytää työntekijää jäämään mihin? Töihin, kyllä. Töihin. Kyllä. Ja sitten me lisätään vielä, että myöhässä. Eli todennäköisesti työntekijä ei ehkä suostu. Hänellä on jo jotakin muuta menoa, jos esihenkilö pyytää tosi myöhään tai myöhässä. Siinä käy molemmat. Esihenkilö pyytää työntekijää jäämään töihin. Nyt huomasin. Vai ymmärsinkö väärin? Tarkoitatko, että pomo kysyy tosi myöhään työntekijältä? Vai tarkoitatko, että pomo haluaa, että sinä jäät myöhään töihin? Joo, pomo haluaa, että joku jäädä, myöhään, että joku joudu töihin myöhään.
pyytää työntekijää. Normaali aika jälkeen. Mm. Esimerkiksi jos normaali työ on loppu kello 5:00 ja pomo pyytää, onko se mahdollista, että voi jäädä tässä pari tuntia. Joo. Liisa. Joo. Tai mitä, voitko mitä? Jäädä tänne? Tänne, joo. Voitko jäädä tänne vielä pariksi tunniksi? Joo, kyllä. Jäädä mihin? Ja kyllä, esihenkilö pyytää työntekijää jäämään töihin myöhään. Ja nyt tässä onkin, olipas hankala. Mä ymmärsin ensin, että esihenkilö sanoo ihan viime minuutissa, kun työntekijä on lähdössä kotiin ja hänellä on lenkkikaveri odottamassa ja ulkona, ja nyt tulee liian myöhään pyyntö, niin siksi myöhässä. Mutta tässä myöhään. Mutta hyvä lause, erinomainen lause. Joo. Jes, ja Iinalla oli vielä 4. Pyysin apua pomolta, kyllä. Pyysit mitä, keneltä? Olen vastuussa sivustojen ylläpidosta. Tosi hyvä lause. Olen vastuussa ja mistä? Ja lisäsit vielä sivustojen ylläpidosta. Mutta koska ylläpito on tärkeämpi sana kuin sivusto, niin siksi ylläpidosta. Ja sivustojen antaa lisää informaatiota, minkä ylläpidosta. Johtaja suostui bonuksiin. Siellä on vain pieni kirjoitusvirhe, jonka luulen, että huomasit. Bonuksiin. Johtaja suostui bonuksiin. Hienoa, hyvä johtaja. Hän kieltäytyi tekemästä töitä viikonloppuna. Ja oikein hyvä lause sekin. Toivottavasti joku kieltäytyy joskus siitäkin. Hienoa. Hei, sitten minä tyhjennän taas tämän ja mennään viimeiseen tehtävään ja toiseen funktioon. Nyt Milla tarvitsee teidän apua. Milla on projektipäällikkö yksityisessä yrityksessä. Hänen palkkansa on 3100 euroa kuukaudessa ja hän haluaisi lisää palkkaa. Nyt Millan täytyy tietysti, kun hän aloittaa keskustelun esihenkilön kanssa, että hän haluaisi lisää palkkaa, hänen täytyy perustella, eli kertoa, miksi hän haluaa lisää palkkaa. Nyt teidän tehtävä on kysyä kysymyksiä. Leikitään, että minä olen Milla. Ja teidän tehtävä on kysyä minulta kysymyksiä ja auttaa. Hei, miten mä voisin perustella? Miten mä voisin perustella pomolle, että mä oikeasti ansaitsen ja tarvitsen palkan korotuksen? Olkaa hyvä. Mitä kysymyksiä teillä tulee mieleen? Esimerkiksi, mikä sulla on tutkinto? Onko ammattikorkeakoulun tai yliopiston tutkinto vai ammattikoulun? Mulla on ylempi korkeakoulututkinto, eli olen maisteri. Ja onko sulla iso kokemus tässä alueessa? Tällä alalla. Onko sulla paljon kokemusta tällä alalla? Tosi hyviä. Mä kirjoitan tänne. Eli kysyit ensin, mikä on sun tutkinto, millainen pohjakoulutus? Ja onko sinulla paljon kokemusta tällä alalla tai tältä alalta, kumpikin käy. Mulla on kokemusta tältä alalta 10 vuotta. Olin varma, että sinä voit pyytää pomolta palkkakorotusta.
Hyvä, kiitos. Mutta miten mä perustelen? Mitä mä voin sanoa? Että sulla on jo tosi iso kokemus ja sinä teit paljon töitä ja ehkä liian paljon töitä. Ja ehkä sulla on rius muilta yrityksiltä. Okei. Joo, aika hyvä vinkki. Mitä ajattelet, Iina, pitäisikö mun kysyä tarjousta muilta yrityksiltä? No miksi ei? Joo, se voisi olla hyvä idea, koska Sergei sanoi tuossa alussa, että tietää vähän, että mikä on se palkkahaarukka. Ja mä en tiedä yhtään, niin olisikohan hyvä, että kävisin kysymässä vähän muista yrityksistä. No, mitäs muuta voisi olla? Onko Tiillä ja Sergeillä ideoita, mitä voisi kysyä? No esimerkiksi voit kysyä, että kuinka monta onnistunutta projektia saa valmistua viime vuonna? Joo. Miten hyvin olet onnistunut projekteissa? Koska se voi nauta, että sä on niin arvokas työntekijä, jos sulla on niin paljon hyvin projektia. Kyllä. Mä kirjoitan tällaisen kysymyksen tuohon vielä, että mitä olet saavuttanut? Saavuttaa on suomeksi kyllä varsinkin suomalaisille aika iso sana, mutta se tarkoittaa just sitä, että missä on onnistunut. Mitä näyttöä on siitä, että on onnistunut? Millaisia asioita on tehnyt? Joo, olen samaa mieltä, mutta mä haluan sanoa, että mitä arvointi tai hyödyllinen sinä työn yrityksiin? Joo. Mitä hyötyä sinusta on yritykselle? Eli miksi yrityksen kannattaisi pitää millaista kiinni tai minusta kiinni? Joo, joo. Joo. Ja sulla on kuinka kauan kokemusta sulla on? Kyllä. Kuinka paljon kokemusta? Ja voi lisätä myöskin sen, laitetaan tänne kokemukseen vielä, että kuinka kauan olet ollut tässä yrityksessä? Joo. Eks vaan? Joo. Olisiko meillä vielä jotakin, millä me voitaisiin millaa neuvoa? No, joo, no onko siellä jotakin asiakasta, että joku voi suositella sinua? Joo. Eli kuinka monta asiakasta oli niin onnellinen? Eli ja ne voi lähteä esimerkiksi sähköpostiviesti pomolle, että tämä teidän työntekijä oli niin guilty ja hän autoi paljon ja se voi auttaa. Voit pyydä asiakalta kirjoittaa jotakin samoin. Kyllä. Tosi hyvä. Onko asiakkaita, jotka voivat suositella sinua? Mietin myös sellaista, joka on ehkä vähän ehkä näiden molempien välillä. Asiakkaat, jotka voi suositella ja sitten onnistuneet projektit. Että onko jotakin mittaria? Miten voit näyttää? Miten olet onnistunut? Esimerkiksi just kuinka monta onnistunutta projektia, kuinka tyytyväisiä on asiakkaat ja pyytääkö he esimerkiksi aina, että haluavat tehdä millan kanssa töitä?
Joo. Eli voisi sanoa ehkä, että onko näyttöä tai mittareita, jotakin sellaista, millä voisi konkreettisesti näyttää. Joo, no englanniksi se on KPI. Kyllä. Mutta suomeksi on vain mittari, onko se? On, suomeksi. Suomeksi puhutaan myös paljon KPIista. Kyllä, ihan samasta. Mutta joo, mittari, näyttö, jonkunnäköinen mittari. Ja vielä sinä voisit näyttää pomolle, että olet arvokas työntekijä. Esimerkiksi voisit tarjota, kehitysideoita yritykselle. Kyllä. Kehitätkö? Tässä on aika hyvä minun mielestä sellainen aina miettiä, että kehittääkö itseään ja kehittääkö myös organisaation toimintaa? Molemmat. Kyllä, molempia. Kyllä, molempia. Kehitätkö itseäsi? Esimerkiksi oletko ollut jollakin kurssilla, joka on tuonut lisää tietoa? Ja kehitätkö organisaation toimintaa? Tosi hyviä pointteja. Mm-hmm. Tosi hyviä pointteja. No hei, mä luulen, että Milla saa näistä jo varmasti aika paljon perusteita. Nyt hänellä on tosi paljon juttuja, jotka on ehkä hyvä kirjoittaa ihan paperille ennen kuin menee pomon kanssa puhumaan. Mut hei, miten tämän asian voisi ottaa pomon kanssa puheeksi? Miten mä voin aloittaa keskustelun? Mikä olisi hyvä tapa? Voi laittaa sähköposti. Ja sitten voi olla jutella omun kanssa. Pyytää keskustelua. Mitä mieltä olettiin? Kannattaako siihen sähköpostin? Mulla ei ole oikeaa vastausta. Tämä riippuu aina organisaatiosta ja pomosta. Mutta mitä mieltä olet? Olisiko hyvä idea, että laittaisi tälle pomolle jo siinä sähköpostissa viestin, että mä haluan keskustella mun palkasta. Vai onko parempi, että mä... Ei kirjoita suoraan palkka, vain esimerkiksi mä haluaisin keskustella sinun kanssa. Ja mun on tärkeä asia, haluan sanoa sinun kanssa. Ja ajattelen, joo. Esimerkiksi haluaisitko keskustella sun kehittämisen tässä paikassa? Tai vain sun tulevaisuus tässä paikassa, tällä paikalla? Joo. Sä voi olla tärkeä osa minun työtä. Joo. Ja paljon, paljon hyötyä sinun. Sinulle pomolle. Voi olla. Kyllä, aika hyvä aloitus mun mielestä. Mitä mieltä olet, Iina? Olisiko hyvä aloitus lähettää sähköpostia eka pomolle? No, sähköpostissa voidaan kysyä vain, onko mahdollisuus keskustella. Ja tai sanoa, että mulla on henkilökohtainen asia ja pitää tavata. Eli sun mielestä mä en voisi lähettää vaikka sähköpostia pomolle, jossa suoraan kysyn, että voisitko tarkistaa mun palkkaa? Ei saa minusta. No se riippuu pomosta. Jos hän on niin lähellä, miksi ei? Jos hän nähdä sinulle joka päivä. Mutta todellakin, jos pomo ei niin lähellä, jos hän on esimerkiksi Helsingissä, mutta se on Tampereella tai jotakin, jossakin muut kaupunkissa, sitten se voi olla
hyvä idea, että ensin yritän keskustella jotakin urakehityksestä tai jotakin muuta, ja sitten toinen aste, että startataan keskustella palkasta. Mm-hmm. Mutta normaali joka vuotta siellä on eräs budjetti, palkabudjetti yrityksellä, ja ne normaalisti siellä on vähän rahaa lisää, että ne sitten jakaa työntekijöitä välillä, kuka voi saada vähän lisää korotuksesta tai ei. Mm. Mutta jos jäädä hiljainen, sä ei ikinä saada palkikorotuksesta. Ja. Niin, valitettavasti kyllä, ja siksi ajattelen myös, että tämä aihe on niin tärkeä, koska ja. On niitä tilanteita, että palkka ei nouse moneen vuoteen, jos sitä ei itse kysy. Mutta normaali siellä on inflaatio, eli 2% vuodessa. Mm-hmm. Ja normaali siellä vuosikorotus. Ja se on minusta se on minimi palkkakorotus, joka voi kysyä ja pyytää pomosta. Mm-hmm. Että siellä on inflaatio, siellä on hinnat nousu ja varmasti firma myy hinnat myös nousevat. Mm. Ja miksi käytä tämä rahat palkasta sitten? Mm. Kyllä. Ainakin tämä pieni prosentti voi auttaa. Mm. Mm. Se on ihan totta. Ja tuo tapa esimerkiksi, totta kai voit kysyä esimerkiksi, että voitaisiinko keskustella mun palkasta, tai voisit. Tämä on suora kysymys. Jos pomo on sellainen, totta kai tässäkin on, jos sinun lähin pomo ei välttämättä ole se henkilö, joka päättää palkankorotuksesta, mutta jos on, niin voisitko tarkistaa? Jos et halua kysyä suoraan, niin ehkä parempi on aina tuo passiivi, joka ei kerro, että kuka. Ei kysy suoraan pomolta, että voisitko sinä, tai että voidaanko tarkistaa. Se on niin kuin tsekata mun palkkaa. Voidaanko tarkistaa mun palkkaa tai mun palkka? Ehdottomasti voi kysyä näin. Duunitorilla oli vielä toinen sellainen pidempi artikkeli, jossa kerrottiin erilaisia vinkkejä, että miten palkkaneuvotteluihin kannattaa valmistautua. Mut mun mielestä tämä on hyvinkin tärkeä asia, jota ei kannata jättää niin, että kun en halua, en kehtaa, en voi pyytää palkkaa lisää, vaan rohkeasti kysyä. Ensimmäinen palkkaneuvottelu on aina varmasti vaikein, mutta se on hyvä kuulla, Sergei, että teilläkin se kuuluu niin kuin siihen kehityskeskusteluun, että odotetaan jo, että tässä keskustellaan myös palkasta. Joo, se on hyvä aika. On. Hyvä aika. On, mutta valitettavasti kaikissa yrityksissä niin ei ole. Hei, meidän viimeinen teema, johon emme mene sen syvemmälle, mutta kerron vähän, mitä tulee. Hetkinen. Meidän viimeinen teema onpa pieni, ei edes näy kunnolla. Millaisia asioita arvostat sun työpaikalla? Koska tietenkään palkka ei ole ainut asia, joka tekee meidät tyytyväiseksi ja että viihdytään töissä. Mitkä muut asiat teidät saa viihtymään töissä ja tykkäämään? Mitä te arvostatte työpaikalla? Kerro vaikka tii ensimmäiseksi. Joo, minusta että tärkeä asia töissä on tiimi. Millä tavalla? Ja työkaveri ilmapiiri. Mm-hmm.
Mulla on hyvä ilmapiiri. Voi olla työtä tulos hyvin. Mm, kyllä, jos kaikki viihtyy. Ihmisillä on ehkä myös hauskaa töissä. Joo, he tykkää olla toistensa kanssa ja luottavat. Mm-hmm. Mitä olla demoraatti? Demokraattinen? Mm, demokraattinen ilmapiiri. Joo. Mm-hmm. Ehkä voisi sanoa, ehkä parempi sana vielä olisi tasavertainen. Joo, eli, haluan, mutta joo. Kyllä, mietit, että mikä sana. Mikä en sana on oikein? Joo, kyllä, tasavertainen voisi olla hyvä sana. Tasavertainen ilmapiiri, eli kaikki työntekijät on yhtä tärkeitä. Mm. Joo. Kyllä. No entä Iina, mitkä sulle on tärkeitä asioita? Minulle tärkeä hyvä tuuli tiimissä. Mm-hmm. Myös palkka. Mm-hmm. On. Ja myös mahdollisuus kehittää omaa taitoja ja tietoja, ehkä joku kurssi. Ja myös sopiva aikataulu. Mm-hmm. Mitä tarkoitat sopivalla aikataululla? Tarkoitan, jos on joku tehtävä, pitää olla sopivaa aika työlle. Okei. Okay. Eli voisiko sanoa, että riittävästi resursseja? Kyllä. Mm. Koska resurssi voi olla myös aikaresurssi. Joo. Kyllä, riittävästi resursseja. No entä Sergei, mikä sulle on tärkeää työssä? Mm-hmm. No, minä olen sitä mieltä, että toimisto voi olla hyvä. Ei niin kaukana, ei niin esimerkiksi, jos se kestää 2 tuntia toimistoon. Mm, työmatka. Mm. Ja työmatka. Ja sitten kahvitaukot, se on niin tärkeä asia toimistossa. Mm-hmm. Jos kahvi on hyvä ja siellä on kahvikoneet kaikille. Se on oikeasti se on tärkeä asia. Joo, joo. Se on niin tärkeä. Mm. Sitten lounasaika, jos voi viettää sitä työkaverin kanssa. Mm. Se on niin tärkeä, että jos siellä on mukava lounasravintola ja maukas ruoka. Mm. Mä kirjoitan näin lounasmahdollisuudet, koska voidaan se olla jossain muuallakin. Mm. Mm-hmm. Mm. No ja sitten mielenkiintoinen työ. Se on niin tärkeää, että se ei ole tylsää. Kyllä, että se ei ole liian helppo myöskin, kun tuossa Iina mainitsi, että mahdollisuus kehittyä. Niin se on tosi tärkeää, että työ on mielenkiintoinen ja pysyy mielenkiintoisena. Mm. Eli aina on mahdollisuus tehdä jotakin enemmän myöskin. Joo. No entä sitten, kysyn vielä yhden kysymyksen ennen kuin lopetetaan. Miten tärkeää teille on se, että on mahdollisuus tehdä etätöitä? Oho. No mä olen etätöissä viime ainakin jo 1 vuotta. Mm. Noin 1 vuotta. Sitten mä olen nyt kotona ja siellä on mun työpöydä. Mm. Ja työkuuloket, se on mun normaali väline nyt. Mm. Joo, se niin kuin se vaikuttaa paljon, mutta se on nyt on tottumus. Mm, se on totta. Entä Iina, miten tärkeä sulle on etätyömahdollisuus? Mulla on sama juttu kuin Sergeilla. Olen myös kotona töissä. Ja, no, se sopii mulle, mutta ymmärrän, että joskus pitää olla toimistolla, pitää vuorovaikuttaa työntekijöiden kanssa. Siis me keskustelimme tällä viikolla työssä tästä, ja kaikki
melkein kaikki työntekijät sanoivat, että hyvä tapa, jos 2-3 päivää etätöitä ja 2-3 päivää toimistolla. Ihan totta. Se sopi kaikille. Kyllä. Entä Tii, miten tärkeää sulle on etätyömahdollisuus? Joo, vähän olen samaa mieltä, mutta ajattelen, että sosiaalinen suhde tosi, tosi tärkeä ihmisen kanssa, niin ei voi kotona työtä pitkään aikaa. Niin pitää olla mennä ulos ja töissä paljon. Koska kun olen töissä, voi opiskella paljon kavereista ja kehittää itselleen. Joo, kyllä. Voi oppia työkavereita kavereilta ja kehittää itseään siinä. Toki se on mahdollista myös online, mutta se vaatii aika paljon hyviä käytänteitä. Ja olen ihan samaa mieltä, että niin kuin ne kahvitauot ja hyvä kahvikone, niin totta kai on tärkeää joskus nähdä kasvotusten, eli face to face on suomeksi kasvotusten, on tosi tärkeää nähdä myös kasvotusten välillä. Hei, aivan loistavaa keskustelua tänään, olitte tosi hyviä ja erinomaisia vastauksia. Mun puolesta tosi paljon kiitoksia ja oikein mukavaa illanjatkoa kaikille. Joo, kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Moi moi. Moi moi. Nähdään. Moi moi. Moi moi.